Myöhäisuutisissa tänään. Ruotsalaiset pelkäävät Itämeren kaasuputken lisäävän Venäjän pakoilumahdollisuuksia. Uutiset kello 23.05. Let me finish this the way I prefer. Tän illan 4D-dokumentissa tavataan heppu nimeltä Greg Valentino. Hänellä on mitattu maailman suurin hauislihas. Sen halkaisija on, tai ainakin oli, vajaa 70 senttiä. Mutta totta kai hän silti iisisti, vaikka samanlaiset muskelit ehkä kiinnostaisi. Tällaisiin mittoihin ei nimittäin Valentinonkaan päässyt ihan vaan rautaa pumppaamalla, ja tulokset nähdään kohta. Nyt siis 4D, kun hauis halkeaa. This one, sports nerds. 7-4-7 pelattuna ottelua ja nyt tulee kääntölaukaus. Mitä ihmettä? Hutilaukaus. Onpahan ihmeellinen peli. Uusi Sony Ericsson W850i. Walkman puhelin. Ruokaa, öljyä, hiuksia. Ei ihme, että viemärisi ei enää vedä. Ei hätää, mistä Mason viemärivaahto auttaa nopeasti. Kahden nesteen vaahtoava viemärin avaaja täyttää viemärin vaahdolla, joka avaa koko putkiston tehokkaasti. Hitaasti vetäviin viemäreihin ja tukoksiin, mistä Mason viemärivaahto ja kodin putkimies S.C. Johnsonilta. Valitse Canal Plus Total. Saat sekä urheilun että elokuvat ja 2 kuukautta kaupan päälle. Canal Plus Total-paketin saat omalta kaapelitv-yhtiöltäsi. Sonera Laajakaista tuo PC-paketit kotiin. Saat tietokoneen ja laajakaistan edullisella kuukausihinnalla. Kun avaat laajakaistan nyt, saat avauksen puoleen hintaan. Lisätietoja asiakaspalvelusta ja Sonera-kauppiailta. Kolmen lapsen äitinä tiedän, että tahrat ovat osa jokapäiväistä elämää. Joskus tahra ehtii kuivua vaatteeseen. Uusi Vanish multijauhe poistaa kuivuneetkin tahrat silmiesi edessä. Ja värejä haalistamatta. Jopa alhaisessa pesulämpötilassa. Vain 1 mitallinen Vanish multia jokaisessa pesussa. Vanish multi poistaa tahrat täydellisesti. Luota pinkkiin. Unohda tahrat. Nyt DVD-kaupan päälle. Kiitos Vanishin. Lisää aikaa perheelle. Haiseeko kotonasi joskus pahalle? Kokeile uusi Glade Odor Neutralizer. Tavallinen ilmanraikastaja vain peittää hajun, mutta Glade Odor Neutralizer poistaa hajun ja samalla ilmaraikastuu. Glade Odor Neutralizer poistaa pahat hajut. Kokeile. Glade. Raikkautta kotiisi. Kaikki uudet Sonera PC-paketit saat sonera.fi:stä kautta maan. S-Marketin marraskuun vinkit. Atrian broilerin filesuikaleet 2,89 paketti. Ja lihapyörykät tai jauhelihapihvit 89 senttiä paketti. Sekä Vaasan muhkusämpylät 1,19 € pussi. Tuoreutta ja laatua oikeaan hintaan. S-Market.